Hyväksytään lähtö laukkaan 2 Club Nord Lee, 1 Umbrella pitää johtopaikan, 3 Dauntless Girl johtavan kantaan, 6 Like Candy tulee toista rataa ensimmäisenä, sitten on 40 metriä rakoa numero 7 Eli Wallach, jonka rinnalla 2 Club Nord Lee. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralla ja 1 Umbrella jatkaa kärjessä, 3 Dauntless Girl on johtavan takana, 6 Like Candy tulee harvassa jonossa kolmantena, sitten on rakoa 340 metriä numeroon 2 Club Nord Lee. Avauspuolikas numero 1 Umbrella aikaan 19.0. Ensimmäisessä lähdössä on 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja harvassa jonossa mennään. 1 Umbrella on johtanut koko matkan, 3 Dauntless Girl jatkaa kakkosena. Se on jäänyt noin 10 metriä kärkihevosesta, toiset 10 metriä numero on 6 Like a Candy, jota tavoittaa 2 Club Nord Lee ja siitä 30 metriä numero on 7 Eli Wallach. Runsaat 1200 metriä matkaa maaliin, 1 Umbrella jatkaa kärkipaikalla ja sen tuntumassa 3 Dauntless Girl ja nyt jonokin on tihentynyt 6 Like a Candy sisärataa kolmantena 1000 metrin väliajaksi saadaan 19.5. Tasaista mentiä lähdetään viimeiselle kierrokselle. Lähtöön laukannut 2 Club Nord Lee tavoittanut kärki kolmikon. Sitten runsaat 20 rakoa numero 7 Eli Wallach. 900 metriä on tallikaarteista matkaa maaliin. Ja toiselle radalle nostaa 6 Like Candy. Se lähtee etenemään numero 1 Umbrella tuntumaan toista rataa pitkin. 3 Dauntless Girl jatkaa johtavan takana. 2 Club Nord Lee on kolmas sisällä. Ja 30 rakoa numero 7 Eli Wallach. Viimeistä kertaa takasuoralle 700 metriä matkaa maaliin. Ja 1 Umbrella jatkaa kärjessä. Ja sitä seuraa 3 Dauntless Girl. Ja tämän rinnalla 6 Like Candy. Kolmas puolikas ravataan aikaan 19.5. Edelleen taas tasaista on menty ja lähdetään viimeiselle 500 metrille. Kärkikolmikon tahdista putoaa 2 Club Nord Lee. Kärjessä jatkaa 1 Umbrella. Sen takana 3 Dauntless Girl ja tämän rinnalla 6 Like a Candy. Runsaat 300 metriä matkaa maaliin ja kärkikolmikko edelleen aivan samassa nipussa. 1 Umbrella pitää tilannetta kontrollissa. 3 Dauntless Girl on sen takana ja tämän rinnalla 6 Like a Candy. Ja loppusuoralle tullaan. 1 Umbrella johtaa 6 Like a Candy toista rataa sen sisällä puolella 3 Dauntless Girl. Kamppailee kakkosesta, sillä 1 Umbrella karkaa. Ja on selkeä ykkönen tähän ensimmäiseen lähtöön. Kakkosesta on tiukkaa vääntöä. 6 Like a Candy, 3 Dauntless Girl. Ja tiukkaa on niiden välillä. Ykkösestä ei, se on numero 1 Umbrella. Viimeiset 500 metriä, 15.5. Toisen lähdön esittelyyn 10 minuuttia, defilering om 10 minuutter. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 1 Umbrella. Täällä on kesälomalainen niin innokkaana, että eiköhän oteta haastattelut voittajilta jo ennen 6-5 käynnistymistä. Timo, kun on 3-vuotias tytär, 1 Umbrella otti uransa avausvoiton. Kuinka paljon tätä odotettu? No joo, että tämä on vähän hitaasti kehittynyt, että aivan hyvin, aivan hyvä oli, että kaiken puolin. Että odotettukin vähän sopiva lähtö nyt ja sitten vähän kokeiltiin eri vehkeitä ja se oli selvästi parempi. Minkälaisia muutoksia tehtiin? No nyt me ajettiin ilman kenkiä tällä ensimmäisen kerran ja se oli aivan eri hevonen. Vautsi, no miten sitten tästä 3-vuotiskautta eteenpäin? No silloin ensi viikon tiistaina ollaan riteilyn karsinnossa, mutta ei ole vielä kyllä ehkä valmis niihin, mutta ne ajetaan seuraavana. Oikein paljon tsemppiä sinne ja onnittelut tästä voitosta. Kiitos, kiitos.
Ja etusoralla esittäytyy uransa avausvoiton napannut 3-vuotias Tamma numerolla 1 kilpailut Ambriel, jonka omistaja kasvattaja on LM Stable Oy Ori Mattilasta. Tapio Perttunen ohjastaa valmentaa ja voittotulos 18-6. Tulojärjestys 1 Ambriel, 3 Dauntless Girl, 6 Like a Candy, E36 Oringsfeldt Mall Lopet. Seitsemän minuuttia toisen lähdön esittelyyn defileering om 20 minuutter.